Meillä on tavallaan ollut leikkiä, meillä on ollut sallimista, ne on ainakin teemoja. On niitä, sitten teidän kokemus on teidän kokemus, että ne on ollut vähän niin kuin mun teemoja ja sellaista niin kuin paikallaoloa ja sen kuuntelua, mitä ilmestyy paikalle ja sitten ehkä myös sen reguloimista, jos joku kokemus onkin ollut niin rikas, että siitä on tullut epämiellyttävää tai pelottavaa tai jotakin. Viime viikolla meillä oli ehkä kameran painetta. Voi olla, että et kokenut yhtään kameran painetta, voi olla, että koit kameran painetta. Sillä ei ole väliä, kummin oli. Jos sopii, palaan yhteen asiaan, minkä mainitsit viimeksi, kun oltiin kurssilla. Se mörkö. Oliko se mörkö? Joo. Tällä viikolla, kun sitä kameraa ei ole, ellei me sitten johonkin kohtaan sitä tuoda ihan tälleen kännykamerana, jos haluaa mörkölle laittaa valoa, koska mörkö muuttuu, kun hänelle antaa valoa, niin ajattelin, että se voisi olla mielenkiintoista tutkia, mutta ei välttämätöntä. Sen voi myös jotenkin muuten. Mutta ajattelin vaan, että ei jäisi sellainen monen vuoden joku mörkö. Mutta tällä viikolla mä ajattelin, että mä laittaisin jonkin verran painetta keskittymiseen ja tarkkuuteen. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että mä huomaan itsessäni, että specificity. Heti tulee sellainen erilainen aistimus opettajassa paikalle. Niitähän te olette tutkineet. Te olette tehneet niitä kaikkia asioita, mitkä on tämän viikon teema. Mutta voi olla, että me niinku jo vähän niinku enemmän silleen, että tarkenna. Nyt jos tämä aiheuttaa heti jo ahdistusta jossakussa, niin mulle voisit myös sanoa, että nyt ei että tämä perustuu edelleen suostumukseen, mutta kun se keskittyminen ja tarkentaminen on ehkä ne asiat, jotka sitä mörkölle antaa valoa. Mä ajattelen niin, että jos me tiedetään, mihin meidän on helpottavaa keskittyä, niin yhtäkkiä ne morkot. Liikaa puhuu englantia, niin ämpistä. Mun on siis keyboardkin sellainen, missä ei ole äätä ja höytä, niin kaikesta tulee vaan just morkot. Niin, että jos me laitetaan valoa sinnekin vähän, että mistä on silloin kyse, kun jostakin asiasta näytellessä tulee mörkö. Että millä lailla voiko siitä innostua, voiko sen hyväksyä, voiko siinä laittaa valoa niin paljon, voiko sitä tarkentaa, voiko sitä kohta tehdä vai voiko tekemisen kohteena, että tavallaan tiedostetaan vähän aikaa sitä tekniikkaa. Ja sitten kun me tehdään näitä harjoitteita, ne on aika useat sellaisia, jotka kutsuu siihen vääjäämättä, kun se on tarkkaa, niin sieltä tulee se aistimus. Ja se aistimus voi olla niin kutsutusti, jos sille annetaan joku titteli, miellyttävä tai epämiellyttävä tai hyvä tai huono. Mutta jos me nyt ajateltaisiin niin, että ei ole hyviä ja huonoja aistimuksia kehossa, jotkut on rikkaampia, kun se on rikas, niin tarkoittaa, jotkut on voimakkaampia, tai kun toiset, jotkut on tutumpia kuin toiset, joihinkin liittyy assosiaatioita enemmän kuin toisiin, niin silloin me voitaisiin palata tavallaan vähän, että te voitte mennä sen aistimuksen kanssa minne vaan, jos se tuntuu se aistimus innostavalta tai mielenkiintoiselta, ja teillä on sellainen ajatus siihen liittyen, että tämä on tämmöinen, täältä tämä tulee, ja sitä voi huuhella, ja siihen ei liity siihen voi liittyä voimakkaitakin aistimuksia kehossa, mutta jos siihen ei liity pakokauhua tai sellaista ajatusta, että nyt mä teen itteeni vastaan tai jotenkin näin, sitä antaa mennä vaan. Jos tulee sellainen aistimus, että ei tätä tänään, tahdon jotain muuta, tai se on muuten vaan linkkiytyy johonkin semmoiseen asiaan kehossa tällä hetkellä, että keho sanoo, että ei mennä tänne, niin sitten kunnioitetaan sitä. Ja sitten voidaan tavallaan teknisesti katsoa, että okei, mennäänkin erilaiseen liikkeenlaatuun tai astutaan johonkin toisenlaiseen atmosfääriin. Tai tehdään se, mitä viime viikolla vähän harjoiteltiin, että näe jotakin tilassa, kuvaile sitä, keskity osseen kanssa kokonaan, haista jotakin tilassa osseen kanssa, kuule jotakin, kuvaile sitä, jotka on niitä maadottavia harjoitteita. Saatteko kiinni? Mutta tällä viikolla, tämä kuulostaa tosi kauhealta, apua tämmöinen nauhoitukselle. Ei ole tarkoitus, että mä vähemmin kiinnittäisin huomiota teidän hyvinvointiin, mutta enemmänkin jotenkin niin, että puhutaan kaikesta tosi paljon sen näyttelijätyön kautta. Totta kai pysähtyen sitten, jos tulee individuaali tai ryhmän tarve sille, että ei kun nyt puhutaan meidän kokemuksesta. Että en mä sitä halua sivuttaa. Mutta että kun meillä on 3 päivää aikaa, niin mä haluaisin ottaa kaiken, mitä mä oon tehty ja selittää sen jotenkin Chekhov-tekniikan kautta. Kuulostaako se? Joo. Ja sitten keskiviikkona olisi ajatus, että tehdään